No, siihen tapoin, että se mie ootin, että jos olisi tullut vielä kurkkaan. Ei, kun joku muu tappasi. Ai ja. Kun mä ammuin, niin se ehti kuolla. Niin justiinsa, okei. Mie, että siihen ammuit se. Mie yritin vielä beittaa sen se toisen siihen näköösälle. Saat anteeksi. Jaha. Aika sipillä hän varma. Tuo pitäisi saada pois kyllä. Se on tuolla rinteen takaan lestissä. Oh. Taloilla. 275. Joo, niin onkin. Hyvä. Nokkaus. Se kuolee. Se kuolee. Ai hitto, mä asuin vasta siitä, kun se oli jo knokattu. Mut täällä saattaa olla vielä lisää jossakin. Kyllä. Koska se knokkaantui, niin jossain on se kaverit. Jep. Ja kun täältä ammuttiin, minusta se ei ollut ihan tuolla. Se oli enempi täällä Sautissa pääse yksi. Meillä on kyllä tosi hyvä alue. Jep. Tuolla on yksi. Mikä suunta? Tuo 130. Ei saatana pääs piiin. Onko se tuo palmun takan vai missä? Se on piilossa jo, ei sitä näe ollenkaan. Joi. Tuo takaa. Tuo taloilla. Tää pitkä talo taksataan suuntaan. Jep. Oikealla siellä polvikaari käytävällä. Osui siihen kerran. Tulee jostain muualta. Kaksi äijää tuolla. 130. Ai hitto, en osu. Se tappuu siellä. Sä 200-sestakin ampu. Tää on vähän healaa täällä jemmas. Pakko vetää vähän boostia kanssa. Full boostit päälle vaan. Jep. Meillä on kuitenkin tää alue täs, niin ei tarvitse hätää. Otistuu. Tuli tuolta hautausmaalta päin alas. Sata 652. Yksi on klokki. Ranuja. Nakkaan ranuja. Mäkin heitä. Hyvä! Yksi jäljellä. Hyvä! Ei kun kaksi. Kaksi. Tuo oli kyllä hyvin heitä. Ai vittu, nyt tulee. MK14, 260 sun. Joo, 260. Mene vähän healaa. Oottakaa hetki. Se otti hitti, mä sille on kypärä. Ottaa sen kyles. Missä se on? 265. Et simpii vie niitä tappuja. Perkele. Mä käyn hakees. Nyt on kaksi. Noin. Se oli hyvin vedetty. Loistavaa. 8 tappaa kuiten. 3. 1. Yksi. Tässä surffailtiin reppuselässä.